mainoksenkin. Ai ei tää edes kuvannut vielä. Niin tää on Madison Park. Voi olla paikallaan. MTV. Vittu me ollaan Turku. Antaa. Kuva se video. Seven. Almost. Oh, we already have. Where you guys from? What? This is your first time over here? Well, you can Sorry. You like it? Good? A lot of good guys? Hey, right? How many days you guys stay here? We already have that thing. No, I know. Mikä toi on? Onko nyt kauheita? Mistä se on kuvattu sitten? Minä piti kattoo. Tää kattoo tuohon. Mä just haluun tän värisen, hei. Saaks mä tuoda kotiin tän? Ei, kun tommonen on kiva. Kahan kaverilla. Saaks näihin koskea? Please spread germs. Eiku. Hands. Ai jonnekin kun onko tää koko ajan väärin samalla? Kyllä, ei. Moi. Haisehan tulipalo, kato nyt savu tulee maasta kun ne on peimittöä koko ajan, mut... Miksi jäi tuohon? En mä taju. Haisee ihan tulipalo. No tuossa perkele. Vähän tyystii mitä me nähdään nyt. Me nähdään tuohon kylään. No ei me. Miksei? Se on kuin meidän kadulla melkein. Meidän kämppä on tuossa noin. Hei, tää haisee. Jos on paikka. Hei vihreä. Mikä siellä on? Onko se meidän Dunkin Donuts nyt tulee? Eikö toi palapelipaikka mikä on tuolla? Palapeli vai? Mä näin. Ajattelin, jos me oltais oltu siellä syömässä. Ei kun me oltiin kattoo Billy ja Topsaa. Niin, että sitten cool safety car. Jos sinne menee Ne on vain uudet Erik ja Dylan. Niin, sit toi tulee. mikä Erik ja Billy. Dylan. Niin. Me asutaan täällä
poliisiautojen kanssa. Mä ostin nää kengät tänään ja sitten ne on tällaiset kivat. Nää on nyt ihan kun mä olisin vuodeo käyttänyt. Ne on oikein niin samat. Sellaiset on. Nää on tän merkkiset. Eikö missä se merkki? Jee. No, ne myytiin ennen. Tuolla meidän Watermaista tulee smartteja. Mitä se sanoit? Kato, meillä on samanlaiset takit. Sano hei. Central Park. Mistä se Elina? Ei järkissä. Millainen se leffa oli? Se oli täältä kuvattu. Mönkälä. Vähän siistiä. Me nähtiin äsken se täällä, käveltiin. Washington Square Park. Niin justiin, siellä ne asuu. Sitten eikö asut siinä Brooklyn Bridgein siinä? Niin. Joo, se oli aika siisti. Siis me ollaan nyt täällä missä... Sit se meidän leffateatterikin näkyy siinä leffassa. Me istuttiin siellä leffassa, niin... Kuulla jakui. Jos mä sain tähän. Käydään siellä kissakaupassa. Se on kaukana. No mennään tällaisella. Subway. MBC-kauppaan. Balls. Mitäs kivaa mä saisin tästä? Eikö se on tollasta, mistä saa ottaa ite? Heillä on karkkeja. Tämä on Rockefeller Center. Joo, mitä nämä tekevät? Toi on Empire State Building. Hei, mitä? Miksi ne ovat siinä? Mä haluan jotain hyvää. Onneksi tää on vikapäivä.